Pitäisikö armeijan olla pakollinen kaikille, eli naiset, miehet, muun sukupuoliset? Asevelvollisuuden pakollinen kaikille ei, mutta kansalaispalvelus pitäisi olla kaikille, eli siis kutsuntoihin kaikki. Okei, okay. Mika? Armeija varaa sen mahdollisuuden ottaa sukupuolesta riippumatta sinne riittävä määrä toinen koulutettavia, eli kyllä se pitäisi myös naisia koskea. Tällä hetkellähän näin ei valitettavasti ole. Et se on yksi meidän tasa-arvo-ongelmista tässä yhteiskunnassa. Samaa mieltä.